radalla ja Uber voi olla erittäin tyytyväinen. Itävalta, joka on maailmassa kolmantena ja toinen kilpailija, joka on joukkuessa, on tänään Mario Seidel. Next first team of Austria, Mario Seidel, number 14. Mario Seidel, Team Austria, 119.5 meters. Team Austria to lead 1 second ahead of the second team of Germany. Germany, the first difference, first place, Japan, Austria.